Onneksi toi valopaketti nyt ainakin tuli oikeaan osoitteeseen. Sinne minnekä mä halusin. Ja tuli muutenkin nopeammin, vaikka piltemata olin tilannut pari päivää aikaisemmin. Niin tämä tuli silti nopeammin. Kyllä täällä kaksi pakettia näyttäisi olevan. Ja sama paikka, mistä tuo katkaisijakin tuli. Joo, joku sanoi, että olisi tuolta Motonetista ostanut, ei olisi tarvinnut tilailla mistään, mutta siellä ei ollut kuin yksi kappale. Sitten minä olin ihan varma siitä, että oliko se parkiton malli vai ei, kun näissähän ei ole alun perin parkkeja Lymoutissa, vaan ne on tuossa erikseen. Ai niin, ei mulla poltti muitakaan. Täytyy hakea. Joo. Täytyy nyt katsoa, sattuisiko H4 tuolla, mutta. Jaa, täällä on tämä kumisuojakin. Ei nyt avata sitä, kun ei ole polttimokas sinne vielä laittaa. Katsotaanpas tuota alkuperäistä. Samassa paikkaa on jo. Saakos näitä tähän vierekkäin? Ei tuossa. Nämä tuskin on alkuperäiset nämä, mitkä nyt pois vaihtuu, että kyllähän tuo heijastinkin on niin silleen siisti, että tuskin on alkuperäisiä, mutta en tiedä kuinka kauan ollut, mutta ei ole kyllä alkuperäiset. Mutta heikothan ne siltikin on. Mutta tää nyt sitten, kun tähän saaton. H4 sitten tähän, niin. Joo, en muistanut kotimatkalla hakea H4. Oli niin raivoissani siitä paketin väärään osoitteeseen menemisestä. Nää nyt pistetään vaan sitten talteen ja nää vanhat ja täytyy hakea H4 huomenna kaksi kappaletta polttia, mutta jos ei sitten löydy tuolta. Mutta muistelisin, että ei oo. Nähän voidaan pistää tonne sitten ja
Niin ei pyöri tota. Vapaana tossa. Katsotaan tää toinen vielä, onks täällä mitään. Mä niin kuvittelin, että mä olisin tässä viikonlopun aikana saanut ne johdot veteltyä sinne. Ei se nyt sitten onnistu. Joo. On ne samanlaisia. Ja tässä näkyy tota, on ollut vähän silikoniongelmaa, kun lakkaa tuossa varmaan päällä. Onko se tuossa toisessa? Tässä ei olekaan. Että kyllä se silikoniongelma kiusaa maailmalle. Näkyyköhän tämä? Tuommoisia pieniä kraattereita. Joo, siinähän ne. Huomenna laittella paikalle. Tänään nää viitti. Saunan lämmitystä. Ja. Tässä on tällä pöydällä tässä kohtaa huomenna on. Tehdään vaimon kanavalle pieniä juttuja ja se sitten näkyy illemmalla.